Hei, olen Paasikiviseuran puheenjohtaja Antti Rinne. Olemme yhdessä historian ja yhteiskuntaopin opettajien liiton kanssa tehneet videosarjan, jossa kuvataan ulko- ja turvallisuuspolitiikan asiantuntijoiden avulla erilaisia ilmiöitä. Tänään he kertovat omista taustoistaan ja omakohtaisista kokemuksistaan siitä, miten Suomi liittyi EU-hun 1.1.1995. Tässä jaksossa keskustellaan siitä, millaisia vaikutuksia jäsenyydellä on ollut Suomelle. Nyt on vieraana Pertti Salolainen, ministeri, joka on ollut todella syvässä päässä Suomen EU-jäsenyyttä silmällä pitäen. Ennen kuin Suomi liittyi EU-hun, niin mitä muita Euroopan maita siellä oli? No siellä oli käytännössä katsoen kaikki keskisen ja läntisen Euroopan maat, mutta mielenkiintoista, että Pohjoismaista siellä oli ainoastaan Tanska. Ja sitten me neuvottelimme ensin semmoista etäsopimusta, jossa oli siis Suomi, Ruotsi, Norja ja Islanti neuvottelemassa etasta. Ja se oli, jos arvioi prosentuaalisesti, niin myöhemmin toteutuneesta EUn jäsenyydestä, niin se oli ehkä 70-80%, että se loppu vaan neuvoteltiin sitten viime vaiheessa, maatalous- ja aluepolitiikkaa. Ja milloin tämä ETA neuvoteltiin? Se neuvoteltiin sitten siinä jo siitäkin pitää sanoa, että silläkin on pitkä historia, että mehän aikanaan neuvottelimme EEC-sopimuksen. Sitten tuli tämä EFTA, FinEFTA, ja sitten alettiin neuvotella tätä ETA-sopimusta, Euroopan talousaluetta, jonka piti sitten olla meille riittävä, kun emme ole EU-jäseniä. Mutta sittenhän maailman politiikan myllerrykset muuttivat koko tätä kuviota sillä tavalla, että niin kuin me tiedämme, niin Neuvostoliitto romahti ja se antoi meille sitten lisää vapaampia käsiä tehdä myöskin kauppapolitiikkaa ja muutakin politiikkaa, mutta ennen kaikkea kauppapolitiikkaa. Ja silloin sen jälkeen, kun ETA jäi tavallaan jälkeen, kun sitä ei enää tarvittu muuta kuin siltä osin, kun siellä oli jo pohjat neuvoteltu, niin sitten alettiin neuvotella tätä EU-sopimusta. No sä mainitsitkin tuossa sen Neuvostoliiton romahtamisen. Vähän sen jälkeen sitten Suomen liittyi Euroopan unioniin vuonna 1995. Miksi se oli just silloin 1995? No kato, sehän oli silloin siinä vuosikymmenten taitteessa, jolloin Neuvostoliitto romahti. Ja se antoi meille sitten vapaammat kädet toimia. Kyllähän me muistetaan, että meillä oli YYA ja me olimme suomettuneita Neuvostoliiton suuntaan. Ja siinä oli ulkopoliittisia esteitä silloin, että ei uskallettu lähteä täysillä mukaan näihin Länsi-Euroopan hankkeisiin. Mutta kun Neuvostoliitto romahti, meille tuli vapaammat kädet. Kyllä me tiesimme, mitä me teemme. Nyt viedään Suomi länteen. Sä varmaan muistat sen ilmapiirin silloin kansalaisten keskuudessa. Osa vastusti ankarasti EU-hun menoa ja osa puolusti. Sä oot ihan oikeassa. Ja se oikeastaan perustui meidän talouden rakenteeseen. Sillä tavalla, että kun me ollaan erikoislaatuinen pohjoinen maa, niin myöskin meillä on erikoislaatuinen maatalous. Ja on ihan rehellisesti sanottava, että emme voineet suoraan ottaa EUn maataloussääntöjä, koska ne olisivat olleet Suomelle liian kovat. Ja sen takia meidän piti sitten neuvotella siinä EU-sopimuksessa Suomelle sopivammat meidän ilmastoon ja maantieteellisiin olosuhteisiin sopivat säännöt. Okei, tuossa tulikin melkein jo vastaus seuraavaan kysymykseen, kun se olisi ollut, että kuinka kauan neuvottelut kesti Suomen EU-jäsenyyteen liittyen ja millaisia haasteita, no ainakin tämä maataloushaaste. No tuo on erinomainen kysymys sen takia, että tämä meidän integraatioprosessi, sanon, että varovaisestikin kesti 10%, jos otetaan kaikki ne aikaisemmat vaiheet huomioon. Mutta sitten se vaihe, joka alkoi siitä siis Neuvostoliiton romahtamisesta, niin sehän kesti sitten muutaman vuoden siitä niin, että siinä meni sitten sinne 1993 paikkeille meni sitten se, kun päästiin siis todella syvällisesti neuvottelemaan. Mikä siinä oli vaikeaa? No siinä oli vaikeaa se, että
että meidän piti ensinnäkin todeta, että se ETA on nyt jäänyt taakse ja Norjahan jäi sitten siihen. Eihän Norja tullut EU-jäseneksi. Norja jäi siihen ETAan ja siinä oli semmoista niin kuin kaiken näköistä järjestelyä sitten siinä vaiheessa, mutta sitten me totesimme, että nyt me alamme neuvotella ja Ruotsihan teki meille vähän vanhanaikaiset siinä. Nimittäin Ruotsihan ilmoitti, että se alkaa neuvotella meitä ennen, vaikka me olimme nimenomaan sopineet Ruotsin kanssa, että me toimimme tässä yhtä jalkaa. Mutta Ruotsihan teki meille temput ja ilmoitti, että se aloittaa EU-neuvottelut ennen meitä. Ja sehän johti sitten siihen, että mun presidentti Koivisto suuttui tästä aivan hirveästi. No mitäs varten se Ruotsi? No ei ollut reilua. Me oltiin menty yhtä jalkaa niin Ruotsin kanssa ETassa ja sitten oltiin sovittu, että informoimme toisiamme, jos alamme hakea EU-jäsenyyttä. Ja siinä oli tämmöinen juttu. Sitten täytyy kyllä ihan ehdottomasti todeta, että presidentti Koivisto oli erittäin tiukkana siinä. Että me emme saa riskeerata näitä Suomen mahdollisuuksia sillä tavalla, että me aloitamme liian aikaisin EU-neuvottelut, koska mehän emme tiedä, mitä kansa sanoo, esimerkiksi kansanäänestyksessä. Ja siksi hän sanoi, ja olin samaa mieltä, että meidän pitää ensin varmistaa, että tämä ETA tulee satamaan. Ja heti sen jälkeen sitten EU-jäsenyysneuvottelut. Eli sä oot kannattanut sitä EU-jäsenyyttä alusta asti? Mä oon kannattanut sitä alusta lähti, mutta mun piti pitää sordinoa päällä siinä, että ETA piti ensin varmistaa. Ja Koivisto oli tässä erittäin tiukkana. Mä olin vastaava ministeri, en minä voinut ottaa mitään irtiottoja. Mites kansalaiset saatiin sitten tämän asian puolelle, kun demokratia oli siinä vähän kiikun kaakun tämä asia äärellä? No niin, siis tämä vastustushan oli sellaista, että se oli lähinnä siellä keskustapuolueen ja sitten maatalouden piirissä. Ja siellä oli tätä vastustusta ja pelkoa siitä, että tämä tuhoaa heidän elinkeinonsa. No nyt jälkeenpäin on todettu, että se pelasti Suomen maatalouden. Siis EU-jäsenyys pelasti Suomen maatalouden, mutta sitä oli silloin vaikea heidän myöntää. Eikä sitä silloin ollut niin helppo nähdäkään. Ja no sitten tämä maatalous saatiin ratkaistuksi sellaisilla erilaisilla erikoisjärjestelyillä, jotka ottivat huomioon meidän kasvillisuusvyöhykkeet, ilmastovyöhykkeet ja kaikki tällaiset. Ja sillä tavalla saatiin sovitetuksi se, että meidän maatalous saa erityistukia juuri tämän ilmastokysymyksen vuoksi. Miten EU on vaikuttanut Suomen demokratiaan? Se on tietysti ollut erittäin hyvä asia. Monethan kuvittelee, että me on siirretty kaikki valta Brysseliin. No eihän se pidä paikkaansa. Meillä säädetään täällä edelleenkin omat lait ja niin poispäin. Mutta on selvää, että meillä on yhteisesti enemmän voimaa EU:na kuin että toimisimme vain kansallisella pohjalla. Ja tämähän käy ilmi esimerkiksi juuri tänään siitä, että eihän Suomella ole mitään omaa kauppapolitiikkaa. Meillä ei ole kauppapolitiikkaa. Meidän kauppapolitiikka on EU:n kauppapolitiikkaa. Ja nyt kun esimerkiksi presidentti Trump uhkailee Eurooppaa kovilla tulleilla ja muilla, niitä 500 miljoonainen Eurooppa on aika kova antamaan vastaiskun Trumpille, jos se lähtee meitä määräilemään liikaa ja huonoon suuntaan tullipolitiikalla. Meillä on myöskin omat eväät siihen sitten Yhdysvaltojen markkinoille. Niin, yksin Suomi ei ehkä silloin me emme ole yksin, vaan sitten meillä on EU meidän turvana. Ja nythän tällä hetkellä paitsi tämä tullipolitiikka, niin sehän on yhteistä, mutta sitten nyt pyritään myöskin tekemään yhtenäisempää puolustus- ja turvallisuuspolitiikkaa. Mehän olemme Natossa, mutta eihän ole mitään eurooppalaista Natoa. On tämä tavallaan Yhdysvaltain johtama Nato. Ja nythän keskustellaan paljon siitä, että siinä me alkaisimme kehittää enemmän tällaista Eurooppa-pohjaista ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa ja puolustuspolitiikkaa ja varsinkin puolustusteollisuutta, koska nythän lähes kaikki isot aseet on ostettu Yhdysvalloista. Tämä on niin kuin tämän päivän isoja asioita. Mihin Suomi on sitoutunut EU-jäsenenä?
EU-jäsenenä me olemme sitoutuneet siihen, että me noudatamme niitä keskeisiä yhteisesti sovittuja periaatteita tullipolitiikassa. Sitten on joitakin sellaisia jopa maatalouteen ja elintarvikkeisiin liittyviä kysymyksiä, joissa me noudatamme sitä myöskin ympäristöpolitiikassa. Meillä on yhteisiä toimintamalleja, että se on kyllä aika laajalle ulottuva tämä vaikutus. Millainen rooli Suomella itsellä on EU:n päätöksenteossa? Suomen rooli on sellainen, että meillä on omat MEPit, siis nämä MEPit, euromepit, jotka toimivat siellä Brysselissä ja Strasbourgissa, jossa ne pitävät myöskin kokouksia. Eli siellä on samanlainen tavallaan niin kuin parlamenttilaitos vähän kuin Suomessakin, että siellä on valiokuntia, jossa monella suomalaisella on sitten keskeinen rooli, jopa puheenjohtajuuksia siellä. Että meillä on sanotaan kokoamme vastaava vaikutusvalta tai ehkä hieman suurempi joissakin kysymyksissä. No onko demokratian periaatteet toteutunut EU:n tasolla? Se on hyvä kysymys. Kun on tämmöisiä isoja organisaatioita, niin siinä voidaan sitten aina kysyä, että ovatko ne toteutuneet. No, sillä tavalla on toteutunut, että siellä on tavallaan niin kuin komissio, siellä on hallitus, sitten siellä on parlamentti ja sitten on nämä MEPit, jotka äänestävät ihan niin kuin Suomen eduskunnassa, mutta sitten meillä on tämä oma kansallinen alue myöskin, jossa me päätämme siitä, minkälaiset meillä on lait. Mikä on tärkein asia, jonka toivoisit 9-luokkalaisen ymmärtävän EU-jäsenyydestä ja sen merkityksestä Suomelle? Mä toivoisin, että 9-luokkalainen jokainen suomalainen näkisi, että tällä EUlla on Suomelle ja Suomen imagolle äärettömän tärkeä merkitys. Jos sitä verrataan siihen, että me emme olisi EU-jäseniä, niin tämä erohan on järkyttävä. Siis tämähän on meille Suomelle parasta, mitä meillä on voinut tapahtua, että meillä on tämä yhteinen solidaarinen EU. No sanon heti perään, että eihän kaikki sen ratkaisut ole hyviä. Ei Suomenkaan eduskunnan kaikki ratkaisut ole hyviä tai kaikkia miellyttäviä. Ei myöskään EU-ratkaisut miellytä kaikkia, mutta täytyy ottaa se kokonaisuus, että se kokonaisuus on tietysti valtavasti Suomen edun mukaista. Kerro vielä tähän loppuun joku herkullinen muisto tästä koko EU-hun menoprosessista. Joo, kyllä mä voin kertoa yhden. Joo, mehän oltiin silloin viimeisenä ratkaisevana yönä siellä. Missä siellä? Brysselissä. Joo, Brysselissä, joo. Siellä oli se ratkaiseva yö, pitkien puukkojen yö, niin kuin sanotaan. Ja sitten me olimme siellä olleet jo muistaakseni 12 tuntia. Me emme ole saaneet muruakaan mitään syötävää. Ja sitten Erkki Liikanen, silloinen suurlähettiläs, niin lähetti viestin kokilleen sinne lähetystöön, että teepä meille vähän nyt syötävää. No, sieltä lähetettiin sitten meille semmoinen kuin laatikollinen voileipiä, mutta ne ei koskaan päässeet meille asti, koska suomalaiset lehtimiehet söi ne siellä alhaalla ennen kuin ne tulivat meille. Ja me oltiin kuoleman nälkäisiä ja väsyneitä ja janoisia sitten, kun piti tehdä Suomen kannalta historian suurimpia ratkaisuja. Mitä tästä opimme? Pähkinöitä mukaan. Kyllä. Ja suklaapatukkaa. Joo. Kiitos Pertti Salolainen. Kiitoksia, joo.